mukainen. Loppa tuo linjalla för Carl Brudiga hästar 2100 meter köres proklamelitte. Lätot on liikkeelle starttina matkaa runsaa tai 100 metriä. Lähtö hyväksytään 5 pikkuhyvä vauhdilla liikkeelle 3 Kaakon Jouni puolustaista vastaan johtopaikkaa. Mennään ensimmäiseen karteeseen ja 5 pikkuhyvä kärkeen 3 Kaakon Jounisen kantaan. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 10 Hirmun teräs on päässyt takarivistä hyvin läpi, on kolmantena sisällä, se rinnalla toista rataa ensimmäisenä 8 Vesker, toisessa ulkona 11 Syytinki, kolmas ulkona 9 Seppälän Vouti. 4 sisällä 2 Eivar. Neljännessä ulkona puolestaan 7 Aarteen Vilperi. Mennään ensimmäistä kertaa takasuoraan Aarteen Vilperin sisäpuolella 1 Vilen Vesa. Ja sitten 10 metriä pääporukasta 4 Kiida Palma. Avaus puolikas 24,0. Reipas avaus. Pääporukasta on jännät runsaat 20 metriä 6 Rokin. Maxi on 1,5 kierrosta matkaa maaliin. Ja 5 pikkuhyvää jatkaa johtopaikalla. Sen rinnalla puolestaan 8 Vesker. Johtama takana 3 Kaakon Jouni, toisessa ulkona 11 Syytinki, kolmas pari 10 Hirmun teräs, 9 Seppälän Vouti, neljäs pari 2 Eivar, 7 Arteen Vilperi ja viimeisessä parissa 1 Viljen Vesa, 4 Kiida Palma, edelleen se parikymmentä metriä numeron 6 Rokin Maxi. Ollaan kartumassa etusuoralle toisessa lähdössä ja 5 pikkuhyvää on johtanut juoksun jokaista metriä. Johtamat rinnalla jatkaa 8 Vesker, takana 3 Kaakon Jouni. Etusuoraan tullaan ja 1000 metrin väliajaksi kellotetaan 27,53 ja yhtä mentiin toinen puolikas, lähdetään viimeiselle kierrokselle. 11 Syytinki toinen ulkona, kolmas pari 10 Hirmun teräs, 9 Seppälän Vouti, sitten 2 Eivar, 7 Arteen Vilperi seuraava pari ja viimeisessä parissa 1 Vilen Vesa, 4 Kiida Palma, muita on jo tavoittanut 6 Rokin Maxi, on 10 metriä enää kärkiporukasta. Tallikaartesta 8 metriä matkaa maaliin ja 11 Syytinki on kääntänyt kiriin kolmannelle, tulee kärjen rinnalla kolmatta, kärjessä jatkaa 5 pikkuun hyvä. 8 Vesker on puolittain rinnalla, 3 Kaakon Jouni seuraa johtavaa, toisessa ulkona 9 Seppälä Vauti ja 11 Syytinki kärjen rinnalla kolmatta. Takasuoraan mennään ja kolmannen puolikkaan väliajaksi saadaan 27,5, lähdetään viimeiselle 500 metrille. 10 Hirmun teräs siis kolmas sisällä, 8 Vesker tsemppaa hyvin toista rataa, näin 11 Syytinki ei pääse laskemaan numeron 8 pikkuhyvä rinnalle. Nyt kuitenkin etenee sinne, kun on 3,5 metriä matkaa maaliin. 3 Kaakon Jouni seuraa johtavaa, kolmatta kirii 9 Seppälän Vouti toisessa ulkona. Ja kartoitan etusuoralle 5 pikkuhyvä jatkaa kärjessä. 11 Syytinki on aivan rinnalla. 8 Vesker tulee toista rataa toisena. Ja sitten 3 Kaakon Jouni on johtavana takana. On runsaat 100 metriä matkaa maalin. 11 Syytinki siirtyy kärkeen. Sitten 5 pikkuhyvä. 3 Kaakon Jouni on pussissa ulkoa tullaan. 10 Hirmun teräs on saanut kiritilaa. Kiri kakkoseksi. 9 Seppälän Vouti kolmas. Ykkönen on 11 Syytinki. Viimeiset 500 metriä, 24.5. Nyt käynnistyy pidennetty verryttelyaika, on lähtö 3, Toto 65 pelin avauskohde. Esittäytyy noin 16 minuutin kuluttua, kello 19.09.
Toisen lähdön voittaja on numero 11, Syytinki. Voittaja numerolla 11 kilpailut 6-vuotias Runon Syytinki, jonka uran neljäs voitto tulee ajalla 26.9. Hevosen on kasvattanut Matti Saari-Kettu, omistaa talli Syytingillä Kaustiselta. Pertti Puikkonen ohjastaa ja valmentaa. Oikein paljon onnea! Ja seremoniat jatkuvat seremonia paikalla. Ja vuoden kovin Suomen hevosten koitos on vuosittain ajettava kuninkuuskandidaattien valtataistelu. Tänä vuonna Custom Sulki päätti lahjoittaa kilpakärryt, jos löytyy todellinen voittajien voittaja. Tammoista ylivoimaisin oli Saga S, joka voitti jokaisen osakilpailun. Nyt seremonia paikalla Saga S:lle luovutetaan Custom Multicam kilpakärryt. Kustomilta kärryjä ovat luovuttamassa Jukka Ruhanen ja Pasi Santikko. Ja kärryjä vastaanottamassa Saga S:n taustajoukoista Ilkka Pyysalo.